Oppitunti 1. Päiväkirjan pitäminen päivittäin. Sinun pitäisi aloittaa päivittäinen kirjoitusrutiini. Kuulostaako joustavalta, kuinka kauan minun pitäisi kirjoittaa päiväkirjaa joka päivä? 10 minuuttia on täydellinen aloitus kenelle tahansa. Mitä aiheita minun pitäisi sisällyttää siihen? Kirjoita tunteistasi ja tavoitteistasi. Pitäisikö minun käyttää kynää vai tietokonetta? Fyysinen muistikirja on parempi keskittymiseen. Olen huolissani huonosta käsialastani. Sisältö on tärkeämpää kuin tyyli. Auttaako tämä minua vähentämään stressiäni? Pohdinta tuo mieleen suurta selkeyttä. Yritän kirjoittaa joka ilta. Johdonmukaisuus on avain todelliseen menestykseen. Entä jos minulla ei ole mitään sanottavaa? Kuvaile vain nykyistä ympäristöäsi ja ajatuksiasi. Se vaikuttaa yksinkertaiselta tehtävältä. Tulet löytämään paljon sielustasi. Nyt suhtaudun tähän positiivisemmin. Se on lahja tulevaisuudellesi. Oppitunti 2. Puistokäynti. Hei, onpa kaunis päivä olla lemmikkipuistossa, eikö olekin? Sää on todellakin tänään erittäin miellyttävä. Koirani tykkää juosta tällä nurmikolla. Koirasi on erittäin energinen ja ystävällinen. Hän rakastaa tavata muita eläimiä ja ihmisiä. Onko hän jonkin tietyn rotuinen metsästäjä? Hän on kultainen noutaja maatilalta. He ovat tunnettuja ystävällisestä luonteestaan. Tykkääkö koirasi leikkiä noutoa? Hän mieluummin istuu ja katselee muita. Jotkut koirat ovat enemmän tarkkaavaisia kuin aktiivisia. On rauhoittavaa katsella heidän leikkiään. Meidän pitäisi käydä tässä puistossa useammin. Raikas ilma on hyväksi terveydellemme. Myös täällä oleva yhteisö on erittäin vastaanottavainen. Nautin näistä rauhallisista aamulenkeistä todella paljon. Voimme seuraavaksi tuoda heille eväitä. Se on erinomainen ja kiltti ajatus. Tuon vesikupin huomenna. Oppitunti 3. Kulttuuriaika. On tärkeää olla ajoissa. Näen, että omassa kulttuurissani muutaman minuutin myöhästyminen on normaalia. Tässä kaupungissa täsmällisyys on merkki kunnioituksesta. Pahoittelen pientä väärinkäsitystä tänään. Eri kulttuureilla on omat näkemyksensä ajasta. Haluan oppia lisää perintaistanne. Arvostamme tehokkuutta ja tiukkoja sosiaalisia aikatauluja. Se on hyvin erilaista kuin kotimaani. Meidän pitäisi löytää tasapaino työllemme. Pyrin olemaan ensi kerralla aikaisemmin. Kommunikointi auttaa meitä välttämään tulevaisuuden jännitteitä. Arvostatko sinäkin nopeita liiketoiminnan tuloksia? Kyllä, me mieluummin teemme päätöksiä nopeasti. Kärsivällisyys on hyve minun maassani. Meidän on kunnioitettava molempien näkökulmia. Tämä keskustelu on minulle erittäin hyödyllinen. Yhdessä oppiminen vahvistaa yhteistyötämme entisestään. Arvostan rehellisyyttäsi ja aikaasi.
Jatketaan matkaa kokoushuoneeseen. Oppitunti 4. Terveellinen ruoka. Tervetuloa Premium-ruokamarkkinoillemme tänään. Anteeksi, onko teillä mitään luomu- ja terveellisiä ruokavaihtoehtoja? Meillä on laaja osasto luomutuotteille. Kasvatetaanko näitä vihanneksia ilman kemikaaleja? Kyllä, ne ovat kansallisen lautakunnan sertifioimia. Juuri sitä etsin. Tarjoamme myös tuoretta luonnonlohta. Sisältääkö se keinotekoisia väriaineita? Se on täysin luonnollinen ja erittäin raikas. Tarvitsen myös gluteenitonta leipää. Se sijaitsee 3. käytävällä. Monet ihmiset muuttavat nyt ruokavaliotaan. Terveys on tänä vuonna yksi tärkeimmistä trendeistä. Terveellinen syöminen parantaa energiatasoani päivittäin. Se on viisas sijoitus elämään. Onko teillä sokeritonta mantelimaitoa? Jääkaapissamme on useita merkkejä. Otan niitä 2 pulloa. Ostoskorisi on täynnä erinomaisia vaihtoehtoja. Oppitunti 5. Suihkurutiini. Luen nykyaikaisista itsehoitotottumuksista. Mikä pieni asia parantaa suihkurutiiniasi? Eukalyptuskimpun käyttö auttaa minua rentoutumaan. Kuulostaa erittäin tuoksuvalta ajatukselta. Höyry vapauttaa luonnolliset öljyt nopeasti. Mieluummin käytän laadukasta suolakuorintaa. Se tekee ihosta erittäin sileän tuntuisen. Oikea valaistus muuttaa myös kokonaisvaltaisesti tunnelmaa. Himmeät valot luovat todellakin kylpylämäisen tunnelman. Kuunteletko siellä mitään musiikkia? Tykkään kuunnella rauhallista klassista musiikkia. Se on loistava tapa aloittaa. Vietämme tuossa huoneessa monta tuntia. Meidän pitäisi tehdä siitä viihtyisä tila. Ostan uuden suihkupään. Paras olisi sellainen, jossa on paljon asetuksia. Se tulee tuntumaan luksushotellilta. Pienillä muutoksilla on todella suuri merkitys. Onni kumpuaa usein näistä pienistä yksityiskohdista. Oppitunti 6. Tanssi. Musiikki alkaa soida tanssia varten. Heillä oli tanssia, enkä ole tottunut sellaiseen tanssiin. Se on erittäin elegantti ja klassinen tyyli. Vaiheet tuntuvat melko vaikeilta oppia. Voin opettaa sinulle perusliikkeet. Pelkään astuvani kenkiisi. Älä murehdi pienistä virheistä tänä iltana. Tämä perinne on hyvin muodollinen ja vanha. Se on taas tulossa suosituksi nuorten keskuudessa. Miksi ihmiset nauttivat niin tiukoista säännöistä? Se luo kauniin ja rytmillisen virtauksen. Yleensä pidän modernista ja vapaasta tanssista. Voimme ensin kokeilla yksinkertaista valssia. Onko rytmi hidas vai hyvin nopea? Tässä kappaleessa on hidas ja tasainen rytmi. Sydämeni lyö nyt todella nopeasti. Seuraa vain minun johdatustani ja pysy rauhallisena.
Olet todella kärsivällinen opettaja, John. Haluan sinun nauttivan tästä hetkestä. Oppitunti 7. Klassikkokirjat. Luin eilen loppuun kuuluisan romaanin. Huckleberryn Charles Dickens herätti viktoriaanisen Englannin eloon kirjojensa kautta. Itse asiassa Mark Twain kirjoitti Hukin tarinan. Voi ei, teinpä tosi tyhmän virheen. Molemmat kirjoittajat ovat oman alansa mestareita. Dickens keskittyi köyhien kamppailuihin. Hänen kuvauksensa Lontoosta ovat hyvin eloisia. Pidätkö enemmän amerikkalaisista vai brittiläisistä klassikoista? Pidän amerikkalaisen kirjallisuuden huumorista. Pidän Dickensin yhteiskuntakritiikistä. Kirjallisuus antaa meille mahdollisuuden matkustaa ajassa. Se opettaa meille myös ihmisluonteesta. Meidän pitäisi keskustella uudesta kirjasta pian. Valitaanpa tarina mysteeristä. Se tulee herättämään erittäin vilkkaan keskustelun. Tuon mukanani listan nimikkeistä. Odotan innolla seuraavaa tapaamistamme. Lukeminen on mahtava harrastus kaikille. Se laajentaa mieltä ja sydäntä. Oppitunti 8. Urheat sotilaat. Keskustellaanpa Yhdysvaltain vapaussodasta. Miten ranskalaiset auttoivat nuorta kansakuntaa? Hän lähetti laivojaan ja sotilaitaan Amerikkaan, ja he auttoivat amerikkalaisia voittamaan englantilaiset joukot. Ranskan kuningas kulutti paljon rahaa. Se oli erittäin strateginen ja rohkea veto. Tämä liitto muutti historian kulun. Meritaistelu oli erityisen ratkaiseva voiton kannalta. Pysyivätkö sotilaat Amerikassa kauan? Suurin osa palasi sodan jälkeen Ranskaan. He toivat mukanaan uusia ajatuksia vapaudesta. Tämä johti muutoksiin heidän maassaan. Historia on täynnä tällaisia toisiinsa liittyviä tapahtumia. Jokainen kansakunta on riippuvainen jonkinlaisesta avusta. Sota on hyvin monimutkainen ja surullinen aihe. Mutta se osoittaa myös suurta rohkeutta ja toivoa. Haluan opiskella tätä ajanjaksoa lisää. Annan sinulle muutaman ylimääräisen kirjan. Kiitos mielenkiintoisesta historian oppitunnista. Tieto on avain tulevaisuuteemme. Oppitunti 9. Monimutkaiset sarit. Tässä kojussa on esillä intialaisia perinteisiä vaatteita. Sareja monimutkaisilla kuvioilla, oi, olen nähnyt kuvia sellaisista. Jokainen kuvio kertoo hyvin ainutlaatuisen tarinan. Silkki tuntuu erittäin pehmeältä ja kalliilta. Kutojat viettävät useita viikkoja yhden parissa. Kuinka pitkä on tavallinen kangaspala? Se on yleensä 6–9 metriä pitkä. Värit ovat niin kirkkaita ja kauniita. Eri värit edustavat kulttuurissa erilaisia merkityksiä. Punaista käytetään usein hääseremonioissa. Olet tästä asiasta erittäin hyvin perillä. Rakastan oppia lisää monimuotoisesta globaalista muodista. Se on ikivanha ja arvostettu taidemuoto. Voisiko kukaan oppia käärimään sitä?
Taitosten hallitseminen vaatii harjoittelua. Haluaisin kokeilla yhtä tänään. Tuolla on sovituskoppi. Valitsen ensin sinisen. Tuo väri sopii sinulle erittäin hyvin. Oppitunti 10, muutto pois. Kuulin, että töitä on paljon muuallakin. Olen hakenut työpaikkaa toisesta kaupungista, mutta epäröin muuttaa. Muutos voi olla hyvin pelottava ajatus. Tulen ikävöimään perhettäni ja ystäviäni. Voit käydä heidän luonaan viikonloppuisin. Elinkustannukset saattavat olla korkeammat. Mutta palkankorotus voisi kattaa sen. Pidän kotini mukavuudesta. Kasvu tapahtuu usein mukavuusalueidemme ulkopuolella. Onko uusi kaupunki kovin kaukana? Se on vain 3 tunnin lento. Se on minulle todella pitkä matka. Sinun kannattaa miettiä pitkän aikavälin hyötyjä. Urani on jumissa tässä pienessä kaupungissa. Iso kaupunki tarjoaa paljon enemmän mahdollisuuksia. Mietin asiaa syvällisesti tänä iltana. Älä anna pelon pysäyttää edistymistäsi. Olet erittäin kannustava ystävä, John. Haluan nähdä sinun aina onnistuvan. Oppitunti 11, hotellikulut. Tällä hotellilla on erittäin korkea arvosana. Paljonko se maksaa per yö? Noin 100, mutta heillä on usein tarjouksia ja... Kyllä, he tarjoavat alennuksia ennakkovaraajille. Sisältääkö hinta täyden aamiaisen? Mannermainen aamiainen sisältyy hintaan joka aamu. Mieluummin huone merinäköalalla. Se maksaa $20 lisää. Onko paikan päällä uima-allas? Siellä on suuri lämmitetty ulkouima-allas. Sijainti vaikuttaa hyvin lähellä keskustaa. Voit kävellä kaikkiin museoihin. Varaan sitten 5 yöksi. Tarvitsetko myöhäistä uloskirjautumista? Kyllä, lentoni lähtee illalla. Lisään tuon pyynnön tiedostoosi. Kiitos, että löysit tämän loistavan tarjouksen. Autan mielelläni matkasi kanssa. Olen erittäin innoissani tästä lomasta. Ansaitset nyt todella rentouttavan tauon. Oppitunti 12, esinetaide. Tämä veistos on tehty vanhoista lusikoista. On hämmästyttävää, miten taiteilijat voivat muuttaa tavallisia esineitä taiteeksi. Luulen, että siinä piilee sen kauneus. Se osoittaa, että kaikella on potentiaalinen arvo. Taiteilija on erittäin luova ja rohkea. Luovuudella ei ole rajoja tässä galleriassa. Näen linnun metallissa. Näen siinä tanssivan ihmisen. Taide on avoin monille eri tulkinnoille. Se tekee siitä niin mielenkiintoisen. Pitäisikö meidän yrittää tehdä jotain vastaavaa? Meillä on kotona paljon vanhoja tavaroita. Voisimme rakentaa puutarhaan metallisen patsaan. Olisipa hauska viikonloppuprojekti. Tarvitsemme myös erittäin vahvaa liimaa.
Ostan kaupasta vähän. Katsotaanpa seuraavaa maalausta. Tässä käytetään vain kirkkaita neonvärejä. Se on minulle vähän liian kirkas. Taiteen tulisi herättää voimakkaita tunnereaktioita. Oppitunti 13. Markkinoiden paras. Rakastan tämän paikan tunnelmaa. Parasta maanviljelijöiden markkinoilla on niiden tuoreus. Kasvikset on poimittu vasta tänä aamuna. Haluan ostaa paikallista hunajaa. Se on hyväksi immuunijärjestelmällesi. Nämä omenat ovat hyvin punaisia ja kiiltäviä. Kannattaa maistaa ensin pieni näyte. Myyjä sanoo niiden olevan tosi makeita. Ostamalla täältä tuet paikallisia pientilojamme. Se on parempi kuin isossa supermarketissa. Tässä ei käytetä muovipakkauksia. Se on erittäin hyvä asia ympäristöllemme. Katsokaa noita kauniita itse tehtyjä leipiä. Ne tuoksuvat edelleen aivan herkullisilta ja lämpimiltä. Ostetaan leipä lounaaksi. Tarvitsemme myös tuoretta vihreää pinaattia. Menen vihanneskojulle. Tapaan sinut kukkien luona. Älä unohda ottaa munia. Oppitunti 14. Puistoaika. Meidän pitäisi pian mennä metsään. Villieläinten tarkkailu kuulostaa jännittävältä, mikä on paras aika vierailla puistossa. Aamu on eläimille parasta aikaa. Näemmekö isoja ruskeita karhuja? Se on mahdollista, jos olemme hyvin hiljaa. Pelkään vähän karhuja. Pysymme erittäin turvallisen etäisyyden päässä. Pitäisikö meidän ottaa kiikarit mukaan? Kyllä, se on erittäin fiksu ajatus. Haluan ottaa paljon korkealaatuisia kuvia. Valaistus on täydellinen auringonnousun aikaan. Onko puisto auki talvella? Se on auki, mutta jotkut tiet ovat kiinni. Kevät tuntuu olevan vuodenajoista kaunein. Kukat ovat täydessä kukassa. Meidän täytyy pakata mukaan lämpimiä ja kestäviä vaatteita. Valmistelen vaellusvarusteet tänä iltana. Tarkistan paikallisen säätiedotuksen. Meillä on tulossa seikkailu. Oppitunti 15. Vuoristovaellus. Meidän pitäisi tehdä tänään jotain todella aktiivista. Entäpä patikointi vuorilla, lähistöllä on upeita polkuja. Tuo on loistava ja terveellinen ehdotus. Ilma siellä ylhäällä on paljon puhtaampaa. Pakkaan mukaan vettä ja eväitä. Onko polku erittäin jyrkkä vai tasainen? Se on kohtalainen nousu aloittelijoille. Minun täytyy löytää vanhat saappaani. Ne ovat yläkerran eteisen kaapissa. Näkymä ylhäältä on upea. Näemme koko laakson selvästi. Kuinka kauan koko vaellus kestää? Yleensä se kestää yhteensä noin 4 tuntia. Meidän pitäisi lähteä seuraavan tunnin sisällä.
Olen valmis lähtemään heti. Odota, minun täytyy ottaa hattuni. Aurinko paistaa tänään todella voimakkaasti. Laitan aurinkorasvaa. Turvallisuus ja terveys ovat täällä aina etusijalla. Oppitunti 16. Haastatteluun valmistautuminen. Sinulla on erittäin vaikuttava työhistoria. Onko tuo fiksua, valmistelitko myös kysymyksiä haastattelijalle? Minulla on 3 kysymystä joukkueesta. Kannattaa myös kysyä yrityksen kasvusta. Se osoittaa, että olen erittäin kunnianhimoinen. Muista pitää yllä hyvää ja tasaista katsekontaktia. Minulla on tapana katsoa alaspäin, kun olen hermostunut. Harjoittele nyt lujaa kädenpuristusta kanssani. Onko tämä ote liian voimakas vai heikko? Se on juuri sopiva ammattilaiselle. Avun kanssa tunnen oloni paljon itsevarmemmaksi. Olet paras ehdokas tähän. Toivon, että he näkevät todellisen potentiaalini. Pukeudu parhaaseen ja puhtaimpaan pukuusi. Silitän sen varmasti tänä iltana. Saavu 10 minuuttia ennen sovittua aikaa. Täsmällisyys on erittäin tärkeä ensivaikutelma. Teet erittäin fantastista työtä. Kiitos ystävällisestä kannustuksestasi tänään. Oppitunti 17. Hedelmien poiminta. Supermarket on pohjakerroksessa. Kätevä ja heillä on yleensä hyvä valikoima, loistavaa. Minun täytyy ostaa hedelmiä ja... Heillä on erittäin suuri orgaaninen osio. Tarvitsen banaaneja ja punaisia omenoita. Ovatko hinnat tässä kaupassa kohtuulliset? Ne ovat hieman markkinahintaa korkeammat. Mutta laatu on aina erittäin tasaista. Tarvitsen myös tuoreita vihreitä viinirypäleitä. Löydän meille kärryt. Hanki se, jossa on toimivat pyörät. Tämä näyttää olevan järjestyksessä. Meidän pitäisi myös ostaa kylmää maitoa. Meijeri on aivan takana. Tehdään nopeasti, koska minulla on nälkä. Tapaan sinut kassalla. Haluan ostaa tummaa suklaata. Se on kyllä erittäin hyvä herkku. Tarvitsetko mitään kotiisi? Tarvitsen kahvipapuja aamuksi. Oppitunti 18. Lahjan valinta. Tämä sininen maljakko on todella tyylikäs. Se on harkittua, tiedäthän heidän mieltymyksensä, kyllä, mielestäni on tärkeää ottaa se huomioon. Hän rakastaa kukkia ja modernia sisustusta. Mahtuuko se hänen pienelle pöydälleen? Koko on täydellinen mihin tahansa huoneeseen. Meidän pitäisi myös ostaa hieno kortti. Kirjoitan erittäin ystävällisen viestin. Luuletko, että hän pitää tästä väristä? Sininen on hänen lempivärinsä kaikista. Sitten tämä on erittäin hyvä valinta. Meidän pitäisi pyytää lahjapakkausta. Kultapaperi näyttäisi tässä erittäin juhlavalta. Henkilökunta voi kääriä sen meille. Tämä tekee lahjasta todella erityisen näköisen.
Toisille antaminen tuo paljon iloa. Toivottavasti hänellä on ihana päivä. Toimitamme sen hänelle tänä iltana. Pitäisikö meidän ottaa mukaan myös kakkua? Suklaakakku on aina hitti. Oppitunti 19. Mukava paikka. Oletko valmis lähtemään ulos tänä iltana? Hän sanoo, että näytän hyvältä ja että olemme menossa paikkaan nimeltä Mount Pelies. Se on erittäin kuuluisa ravintola lähellä. Onko pukukoodi muodollinen vai rento? Se on hyvin muodollinen ja hiljainen paikka. Minulla on päälläni lempimekkoni musta. Näytät aivan upealta tuossa asussa. Millaista ruokaa he tarjoilevat? He ovat kuuluisia grillatuista pihveistään. Toivottavasti heillä on jotain kasvisvaihtoehtoja. Heillä on todella monipuolinen ruokalista. Onko sieltä näköala kaupunkiin? Näemme kaikki kirkkaat valot. Tämä on todella ihana yllätys, John. Ansaitset aivan erityisen illanvieton. Älkäämme myöhästykö illalliselta. Taksi odottaa meitä ulkona. Nappaan pienen iltalaukkuni. Minulla on varaus puhelimessani. Oppitunti 20. Pastellisävyiset unelmat. Meidän on valittava väripaletti tälle huoneelle. Haluan tilan, joka tuntuu todella rauhalliselta. Kirkkaat värit voivat joskus olla liian intensiivisiä. Taidan valita pastellivärejä rauhoittavan vaikutelman saamiseksi. Pehmeät sinisen ja vihreän sävyt ovat nyt erittäin suosittuja. Näyttävätkö nuo värit huoneesta avarammalta? Vaaleat sävyt heijastavat enemmän luonnonvaloa. Pelkään, että huone saattaa näyttää liian kylmältä. Voimme lisätä lämpimiä puukalusteita. Kuulostaa täydelliseltä tasapainolta. Meidän tulisi myös harkita verhojen kangasta. Läpinäkyvä valkoinen pellava olisi ihana. Se luo erittäin ilmavan tunnelman. Pitäisikö katto maalata valkoiseksi? Valkoinen katto pitää huoneen avarana. Odotan innolla lopputulosta. Aloitamme työt ensi maanantaina. Tilaan maalin tänään. Varmista, että se on mattapintainen. Oppitunti 20. Suorat lennot. Olen löytänyt sinulle useita lentovaihtoehtoja. Minun täytyy säästää mahdollisimman paljon aikaa. Joillakin lennoilla on pitkä välilasku Lontoossa. Huomautin, että priorisoin suoria vaihtoehtoja. Palaan asiaan pian. Suora lento on kalliimpi, mutta nopeampi. Aikatauluni ei salli viivästyksiä. Lento lähtee aamulla 8. Se on liian aikaista tapaamiselleni. Etsin iltapäivän lähtöä. Tarjoaako lentoyhtiö langattoman internetin? Useimmat kansainväliset lennot tarjoavat tätä palvelua nyt. Minun täytyy työskennellä matkan aikana. Tarkistan lentokoneen tarkemmat tiedot.
Varaadan auton myös lentokentältä. Järjestän sinulle premium-sedanin. Kiitos tehokkaasta avustasi. Lähetän matkasuunnitelman sähköpostiisi. Tarkistan sen ennen seuraavaa puheluamme. Odotan lopullista hyväksyntääsi. Oppitunti 22. Oikeudelliset seuraukset. Tämä tapaus on hyvin monimutkainen ymmärtää. Tuomaristo joutui erittäin vaikean päätöksen eteen. Todisteet eivät riittäneet tuomioon. Hänet vapautettiin rikossyytteistä, mutta hänet todettiin myöhemmin vahingonkorvausvelvolliseksi siviilioikeudenkäynnissä. Tuo on oikeudellinen ero erittäin mielenkiintoinen. Se osoittaa, miten eri tuomioistuimet toimivat. Todistustaakka on huomattavasti pienempi siviilioikeudellisissa asioissa. Monet ihmiset kokivat tuloksen hyvin hämmentäväksi. Julkinen mielipide jakautui eri puolilla maata. Myös mediahuomio oli erittäin vilkasta. Lakimiehet tutkivat tätä tapausta edelleen. Se muutti tapaamme suhtautua televisioituihin oikeudenkäynteihin. Oikeudenkäynti voi olla hyvin pitkä prosessi. Uhrit saivat lopulta jonkin verran taloudellista apua. Raha ei kuitenkaan voi korvata ihmiselämää. Se on hyvin surullinen totuus. Meidän on opittava näistä oikeushistorian läksyistä. Kirjoitan esseeni tästä aiheesta. Autan sinua löytämään lisää lähteitä. Oppitunti 23. Kuuluisia siirtymiä. Monet urheilijat tulevat kuuluisiksi lopetettuaan uransa. Tällä miehellä oli erittäin pitkä ura. Yhdysvalloissa erittäin varakas ja paljon palkittu entinen ammattilaisjalkapalloilija Simpson siirtyy viihdealalle. Hän esiintyi monissa suosituissa elokuvissa. Hän oli myös erittäin menestynyt kaupallinen näyttelijä. Useimmat ihmiset muistavat hänet urheilumenestyksistään. Hän oli kentällä erittäin nopea juoksija. Hänen maineensa kasvoi entisestään oikeudenkäynnin aikana. Se on hyvin monimutkainen perintö, josta keskustella. Jotkut ihailevat edelleen hänen urheilullisia taitojaan. Toiset keskittyvät vain hänen oikeudellisiin ongelmiinsa. Näitä kahta on vaikea erottaa toisistaan. Historia tallentaa usein sekä hyvää että pahaa. Hän oli aikoinaan sankari monille lapsille. Näin media luo ikoneita. Sitten kuva muuttui hyvin nopeasti. Se on oppitunti kuuluisuudesta ja onnesta. Pidän hänen elämäntarinaansa hyvin traagisena. Se on edelleen suuren keskustelun aihe. Oppitunti 24. Miedot ateriat. Voinko ottaa illallistilauksenne nyt? Haluaisin mausteisen kanakarrin. Kuinka paljon tulisuutta haluat kastikkeessasi? Pidän miedosta juomasta. Mainitsedan, onko aterian kanssa tarjolla juomia. Meillä on tuoretta limonadia tai jääteetä. Juon lasillisen jääteetä. Haluaisitko sokeria juomasi kanssa? Tykkään mieluummin ilman mitään makeutusaineita. Tuon juomasi heti. Tuleeko karrin kanssa valkoista riisiä?
Tarjoillaan höyrytettyjen basmatiriisien kera. Kuulostaa erittäin terveelliseltä valinnalta. Haluaisitko ensin alkupalan? Minulla ei ole kovin nälkä alkupalalle. Laitan tilauksen keittiöön. Kuinka kauan valmistelu kestää? Se on valmis 15 minuutissa. Minä odotan tässä pöydässä. Tässä on kylmää jääteetäsi. Oppitunti 25. Kiinteä graniitti. Tunnelin rakentaminen on vaarallinen työ. Työntekijät kohtasivat monia luonnonkatastrofeja. Maanvyörymiä tapahtui muissa paikoissa, joissa miesten täytyy kaivaa kiinteän graniittikallion läpi. Graniitti on yksi kovimmista kivistä. He käyttivät raskaita koneita ja räjähteitä. Työn aikana loukkaantui useita miehiä. Hankkeen valmistuminen kesti 10 vuotta. Onko tunneli vielä nykyään käytössä? Se on junien pääreitti. Sisällä täytyy olla hyvin pimeää. Nykyaikaiset valot tekevät siitä erittäin turvallisen. Ihailen työntekijöiden rohkeutta. Ne muuttivat maantieteellistä hahmoa. Insinööritiede voi ratkaista erittäin suuria ongelmia. Se vaatii paljon huolellista suunnittelua. Luonto usein taistelee meitä vastaan. Meidän on kunnioitettava maan voimaa. En aio enää koskaan valita liikenteestä. Meidän tulisi arvostaa muiden kovaa työtä. Oppitunti 26. Ensimmäiset ihmiset. Australialla on erittäin pitkä ihmiskunnan historia. Ketkä olivat tämän maan alkuperäisiä asukkaita? Ensimmäiset Australiassa asuneet ihmiset tunnettiin aboriginaaleina. Aboriginaalit saapuivat Australiaan veneellä. Se oli hyvin pitkä matka sitten. Se tapahtui yli 50 000 vuotta sitten. Heillä on hyvin syvä yhteys luontoon. Heidän taiteensa ja tarinansa ovat todella kauniita. Elävätkö ne vielä aavikolla? Monet asuvat nyt kaupungeissa ja maaseudulla. Haluan vierailla alkuperäiskansojen taidegalleriassa. Lähistöllä on yksi hyvin kuuluisa. Mitä perinteiset maalaukset edustavat? Ne usein näyttävät karttoja maasta. Värit ovat hyvin maanläheisiä ja lämpimiä. He käyttävät luonnollisia pigmenttejä maasta. On tärkeää säilyttää heidän kulttuurinsa. Hallitus työskentelee parhaillaan sen parissa. Kunnioitan suuresti heidän vanhoja perinteitään. Voimme oppia paljon heidän viisaudestaan. Oppitunti 27. Afrikan reitti. David Livingstone oli erittäin rohkea mies. Miksi hän matkusti sellaisiin paikkoihin? Hän halusi löytää helpon reitin Afrikan keskiosiin. Livingstone jatkoi matkaa. Hän kohtasi monia sairauksia viidakossa. Hän ei koskaan luopunut tehtävästään. Löysikö hän joen alkulähteen? Hän löysi suuren Victorian putouksen. Paikalliset auttoivat häntä selveytymään.
Hän kohteli heitä suurella kunnioituksella. Monet luulivat hänen kadonneen. Toimittaja löysi hänet useiden kuukausien jälkeen. Tohtori Livingstone oletan, on kuuluisa lainaus. Juuri noin mies sanoi. Hän halusi lopettaa orjakaupan. Hän oli lääkäri ja myös lähetyssaarnaaja. Hänen elämänsä oli täynnä suuria seikkailuja. Hänet on haudattu nyt Westminster Abbeen. Hän jätti historiaan erittäin suuren jäljen. Haluan olla jonain päivänä tutkimusmatkailija. Oppitunti 28. Shakespearen kieli. William Shakespeare on draaman mestari. Miksi hänen näytelmänsä ovat edelleen niin suosittuja? Näissä näytelmissä Shakespeare käytti englantia, ja hänen sanavarastonsa oli erittäin laaja. Jotkut sanoista ovat hyvin vaikeita. Hän keksi monia sanontoja, joita käytämme tänäkin päivänä. Ollakko vai ei olla, on tunnettu lause. Hän kirjoitti rakkaudesta ja ihmisen voimasta. Kirjoittiko hän kaikki näytelmät itse? Useimmat historioitsijat uskovat hänen tehneen niin. Teatteri oli hyvin erilaista hänen aikanaan. Vain miehet saivat olla näyttelijöitä. Tuo kuulostaa minusta nyt hyvin oudolta. Se oli erittäin tiukka sosiaalinen sääntö. Pidän enemmän moderneista elokuvaversioista. Alkuperäisessä tekstissä on enemmän tunnepitoista syvyyttä. Yritän lukea Romeon ja Julian. Autan sinua vanhojen sanojen kanssa. Olet erittäin hyvä opiskelukumppani. Läpäisemme kokeen helposti. Oppitunti 29. Auringonlaskun kuva. Taivas muuttuu syvän oranssiksi. Tämä on täydellinen aika valokuvalle. Vaikuttavin auringonlasku, jonka olet koskaan valokuvannut, nähtiin Havaijilla. Muistan tuon päivän nyt hyvin selvästi. Tänään väreinä olivat violetti ja kulta. Pilvet heijastavat valoa niin hyvin. Käytän erittäin hidasta suliinaikaa. Älä unohda käyttää jalustaa. Vesi näyttää tyyneltä peililtä. Tästä tulee erittäin palkittu laukaus. Luonto on maailman paras taiteilija. Olemme erittäin onnekkaita ollessamme täällä. Otan nyt 3 eri kuvaa. Odota, että aurinko koskettaa merta. Siinä koittaa meille täydellinen hetki. Näen nyt vihreän välähdyksen. Se kestää vain sekunnin tai 2. Saitko valon talteen ajoissa? Uskon, että minulla on täydellinen kuva. Oppitunti 30. Yhteiset harrastukset. Lapsemme viettävät paljon aikaa yhdessä. Heistä on tullut viime aikoina hyvin läheisiä ystäviä. He kuuntelevat samaa musiikkia, tai ehkä he voivat jopa puhua ongelmista tai koulutehtävistä. Heidän on hyvä jakaa tunteitaan. Nuoruus voi olla hyvin stressaavaa aikaa. Ystävän läsnäolo helpottaa asiaa huomattavasti. He pelaavat myös videopelejä viikonloppuisin.
Toivottavasti he tekevät läksynsä ensin. He auttavat toisiaan vaikeissa matematiikan tehtävissä. Se on erittäin positiivinen yhteiskunnallinen vaikutus. Meidän pitäisi kutsua heidät illalliselle. Keitän tänä iltana terveellistä pastaa. He nauttivat ateriasta kovasti. Ystävyys on erittäin arvokas lahja elämässä. Meidän täytyy kannustaa heitä pysymään ystävällisinä. Olen täysin samaa mieltä näkemyksestäsi, John. Mennään ja soitetaan heille nyt. Ne leikkivät ison puun lähellä. Näen niiden juoksevan ruohikolla.